Tämä on kantavapaneelistin tekninen vastausohje. Ammatillisten oppilaitosten kestävän tulevaisuuden arviointi. Lomake aukenee sähköpostin kautta saatavasta linkistä. Suoraan se vie tässä tapauksessa tähän yhteiseen kantavapaneeliin, johon on rakennettu mallikysely, indikaattorikysely, johon pääsee sisään joko otsikosta klikkaamalla tai sitten alhaalla olevasta painikkeesta siirryn vastaamaan. Indikaattorikysely koostuu 10 kysymyksestä, jotka ovat kaikki samaa muotoa. Kyselyn sisältöperustaa esitellään. Ensimmäisellä lehdellä siinä ei ole vielä mitään kysymystä, sen sijaan voi sitä kyllä kommentoida. Ja tervetuloa onkin, jos siinä jotain lisätään. Kommentteihin voi myöskin vastata, eli kommentoida kommenttia. Seuraava sivu kuvaa koko kyselyn 10 indikaattoria, niihin voi orientoitua lukemalla tämän huolella. Samoin siinä kuvataan, minkälainen on se kysymyksen rakenne. Siinä on ensin vastausohje kussakin tapauksessa ja sitten tukidia, joka hahmottaa sitä, minkälaista ulottuvuudesta on kysymyksen kohdalla kysymys. Ja sitten siinä on varsinainen vastausosa, joka on kaksiulotteinen matriisi, jossa otetaan kantaa orikosta sekä oikealle että ylös. Vaakatasolla otetaan kantaa siihen, kuin ennakoivaa arvioitava ilmiö on, ja sitten ylöspäin kivutaan, kun arvioidaan uudistavuutta. Molemmat käsitteet on selitteissä avattu, ja tätäkin voi kommentoida. Tässä tapauksessa nyt ei vielä kommentteja ole. Ja tämän intron jälkeen päästään varsinaiseen kyselyyn. Ensimmäinen kysymys käsittelee koulutuksen toteutusta. Ja kuten edellä kuvattiin, niin täällä on ensin toteutusohje. Täällä on myöskin linkkejä, joista pääsee vähän syvemmin tarkastelemaan tätä arviointitapahtumaa. On hyvä huomata, että tämä indikaattorikysely on vielä kokeilu- ja kehittämisvaiheessa. Tämä tulee varmaan tämäkin kantava prosessin jäljiltä vielä kehittymään. Kun johdatukset on luettu, niin päästään varsinaiselle kyselyalueelle, jossa ensi kertaa vastatessa ei näy yhtään mitään. Tästä matriisista haetaan nyt sitten omaa oppilaitosta koskien oikea piste noin suurin piirtein. Ja kun se oma vastaus on annettu, niin näkyviin tulevat myöskin muiden aikaisemmin vastanneiden asemat, pisteasemat. Ja on hyvä muistaa, että tätä pisteasemaa voi muuntaa tässä vastatessa koko ajan tarkentaa. Eikä vain nyt, vaan myöhemmin voi sitä jatkaa varsinkin sen jälkeen, kun tänne kertyy muita vastauksia ja niistä kommenteista voi saada hyvinkin perusteita tarkistaa sitä omaa vastaustaan. Kun tuo matriisasema on määritelty, niin sen jälkeen voi perustella sitä omaa arviointia. Ja on syytä huomata, että siinä on myös kaksi muuta välilehteä. Toisessa pyydetään kehittämisehdotuksia, tänne on joku tuonut pinkin, ja sitten on muita kommentteja, jotka voivat kosketella mitä tahansa aihetta, myöskin tätä teknistä suorittamista. Sana on siis vapaa. Mutta pääasia on kuitenkin arvioida tätä itse kyselyn kohdetta, kysymyksen kohdetta.
Niin, kirjoitetaan kommenttia, perustelua, josta nyt siitä sitten huomataan, että tämä on ehdottomasti anonyymiä. Yksikään vastaaja ja vastaus eivät ole kenenkään, ei myöskään hallinnon ja toimijoiden yhdistettävissä toisiinsa. Kommentti on kirjoitettu, tallennetaan se. Ja kun se on tallennettu, niin se tulee myöskin muiden vastattavaksi. Yksi vastaus tuli aikaisemmin ja sitä voi lähteä kommentoimaan. Muistetaan sekin tallentaa. Sitten voidaan jatkaa matkaa seuraavaan kysymykseen. Ja täällä tilanne on aivan sama kuin edellisessä. Toimintaohjeet. Tämä on jo toistoa, kun tullaan tänne toiseen kysymykseen, mutta sen sijaan tämä tukidia on tietysti nyt taas uniikki, kun kysymyskin vaihtuu. Vastausalue on samanlainen, heitetään taas siihen arvio. Oma arvio tykyttää siinä vähän suurempana kuin muut pisteet, mutta se erottuu niistä. Täällä on myöskin värikoodaus tässä asteikolla, että se väri muuttuu sen mukaan, mihin kohtaan se piste sijoittuu. Ja taas päästään kommentoimaan, tekemään kehittämisehdotuksia ja antamaan muita kommentteja. No niin, täällä onkin hyvä kommentti ja ihmettely. Muistakaa siis käyttää tallennanäppäintä. Tätä pistesijoittelua ei tarvitse erikseen tallettaa. Se tallettuu aina, kun siirrytään seuraavaan kysymykseen. Mutta nämä kommentit ovat, ne on tallennettava. Ja tärkeä tallennusasia on myöskin se, että kaikki kysymykset saa näkyviin täältä alhaalta ja niiden välillä voi myöskin oikaista ja hyppiä. Mutta kun tämmöinen hyppy tehdään, niin sitten ei tapahdu mitään automaattista tallennusta, että ollaan varovaisia sen kanssa. Mieluiten sitä käytetään sitten kun tehdään, on jo vastaettu ja lähdetään tarkistamaan, mitä muut ovat tehneet. Joku kysymys erikoisesti kiinnostaa ja halutaan sitä kommentoida ja katsoa, mitä muut ovat kommentoineet. Täällä on myöskin ohita kysymys mahdollisuus, jota nyt ei toivota käytettävän. Se on voi menettämään käytössä tavallinen mahdollisuus, että asiantuntijapaneelisti voi valita, onko se asiantuntemus riittävää johonkin kysymykseen, ja jos ei koe niin, niin sitten voi ohittaa. Ja silloin ei jää mitään jälkeä tästä vastauskohdasta, eikä myöskään sitten nämä keskiluvut vääristi, jotka näkyy tuossa ylhäällä. Deployment-tämän traditioihin kuuluu se, että tämä aineisto jaetaan neljään yhtä suureen osaan. Ja sitten tätä sijoittumista näihin kvartteeliin voidaan käyttää tässä prosessin aikana hyväksi niin, että esimerkiksi haastetaan laitimaisissa kvartteeleissa olevat vastaajat perustelemaan vielä voimakkaammin omaa kantaansa, koska ikään kuin ovat sen enemmistön laidoilla. Tähän kyselyyn voi käydä vastaamassa vaikka yksi kysymys kerrallaan ja sitten palata taas tuonne paneeliin ja muihin töihin ja sitten tulla takaisin. Se edellyttää luonnollisesti sitä, että on tuntee käyttäjätunnuksen, joka on aina sähköposti, jolla tänne on kutsuttukin, ja sitten osaa hakea myös itselleen salasanan. Kyselyn kestäessä hallinnoijat ja managerit kyllä pitävät huolta, että näitä kutsuja tulee erittäin tiheesti, että sitä kauttakin kyllä ehtii hyvin käydä katsomassa, miten arviointi kehittyy ja sitä kautta tulee mahdolliseksi ottaa kantaa ja argumentoida puolesta ja vastaan sekä pyrkiä vaikuttamaan muiden kantoihin, jos siihen on hyvät syyt. Eikä ollenkaan pahasta olisi se, että tarkistaa myöskin omia kantojaan, kun siihen